Nykyaikaisten olympialaisten isän Pierre de Coubertin mukaan kansainvälinen urheilu voisi edistää yksilöllistä ja yhteisöllistä hyväntahtoisuutta sekä maailman rauhaa. Kun mä nyt seuraan käynnissä olevia Tokion olympialaisia, niin mä en voi olla ajattelematta, että ainakaan näissä kisoissa Pierre de Coubertin kauniit ajatukset ja ihanteet niin ei aivan täysin toteudu. Tokion kisoissa eripuraa aiheuttaa vallalla oleva koronapandemia. Olympiahenki ei ole toteutunut aina aikaisemminkaan. Vuonna 1972 Münchenin olympialaiset päättyi aikamoiseen tragediaan, kun palestinalaiset terroristit tunkeutui olympiakylään. Tämä video kertoo noista olympialaisista, jossa jännitteet israelilaisten ja palestinalaisten välillä eskaloitui pahimmalla mahdollisella tavalla. Tämän videon tarkoitus ei ole järkyttää ketään. Tämä on historiallinen kuvaus noista kisoista ja se perustuu luotettaviin lähteisiin. Jos sä kuitenkin oot herkkä tämänkaltaisille aiheille, niin mä suosittelen valkkaan jonkun toisen videon mun kanavalta. Moikka, mun nimi on Petteri. Ootko sä koskaan ehdottanut mulle videoaihetta? Aiheiden ehdottaminen nimittäin kannattaa, sillä suurin osa näistä mun videoista, niin aiheet niihin on tullut joltain katsojalta. Tänkin kertainen aihe nousi esille, kun mä kyselin tätä asiaa mun YouTube-yhteisön välilehdellä. Kiitos teille kaikille muillekin, jotka ehdotitte aiheita. Mä oon kirjannut ne kaikki ylös mun ehkä jopa jo loputtomalta tuntuvaan videolistaan. Mä valkkaan nämä mun videoaiheet siten, että mä selailen tätä mun listaa ja valitsen aina sieltä sellaisen aiheen, joka sillä hetkellä puhuttelee mua kaikista eniten. Mä oon huomannut, että tällä tavalla syntyy ne kaikista parhaimmat videot. 5. syyskuuta 1972 joukko verryttelyasuihin pukeutuneita miehiä kokoontui Münchenissä olevan olympiakylän aidan taakse. He lähestyi humalaista amerikkalaisurheilijoiden joukkoa, jotka oli myös pyrkimässä aidan yli sinne kisakylään. Nyt joku voi miettiä, että miten urheilijat on humalassa olympialaisissa, niin mä oon itse ymmärtänyt, että tää ei kuitenkaan mitään ihan täysin tavatonta vielä nykypäivänäkään ole. Joka tapauksessa yhteistuumin nämä verryttelyasuihin pukeutuneet terroristit ja humalaiset amerikkalaisurheilijat pääsi tämän aidan yli. Kävelivät hiljaisen kisakylän katujen halki ja erotessaan toivotti toisilleen hyvää yötä. Eräs terroristeista oli 19-vuotias Jamal al-Khashoggi, joka oli varttunut Shatilan pakolaisleirissä Beirutissa. Hänellä ja hänen 7 toverillaan oli yhteinen päämäärä, josta myöhemmin lisää tällä videolla. Münchenin kisakylään tunkeutuneet terroristit kuului tämmöiseen Musta syyskuu -nimiseen terroristijärjestöön, joka oli perustettu vuonna 1970. Nimensä se oli ottanut Mustan syyskuun nimellä tunnetusta konfliktista, jossa Jordanian kuningas Hussein julisti maahan sotilasvallan estääkseen kiihko-arabien vallankaappausyritykset. Konfliktin seurauksena tuhannet palestinalaiset menetti henkensä tai heidät karkotettiin Jordaniasta. Münchenin olympiakylään tunkeutuneiden terroristien motiivit liittyy israelilaisten ja palestinalaisten kiistoihin, jotka jatkuu vielä tänäkin päivänä. Tämä kiista onkin sellainen vyyhti, että sen käsittely ei valitettavasti mahdu tähän videoon, mutta kommentoi tuonne alas, jos haluaisit nähdä siitä ihan oman videon. Saksa halusi hälventää natsiaikojen hirveyksiä iloisella urheilujuhlalla. Kisakylän turvallisuusjoukot koostui yhteensä 2000 vartijasta, joiden toimintatavat oli sellaisia, että he pyrki näyttämään maailmalle, että Saksa ei ole sotainen maa. Tästä esimerkkinä naispoliisit jakeli ohikulkijoille kukkia ja mielenosoittajien päälle ammuttiin karamelleja. Nyt olympiakylän sisälle oli kuitenkin päässyt 8 terroristia, jotka suuntasivat kohti israelilaisten urheilijoiden asumuksia, jotka sijaitsivat osoitteessa Connollystrasse 31. Kello oli tuolloin 4.30 aamulla. Majapaikan sisällä eräässä huoneessa 7 israelilaisurheilijaa nukkui sikeästi. Yksi heistä, Josef Kutfreund, kuitenkin havahtui hereille, kun avain rapsahti oven lukossa. Josef oli isokokoinen, lähes 130-kiloinen painituomari, joka nyt unen pöppörössä haahuili sinne asuntolan eteiseen.
Eteiseen päästyään ovi rävähti auki ja aseistautuneet miehet ryntäs sisään. Koska tämä painituomari oli iso kokoinen, niin hän yritti massansa avulla painaa tämän asuntolan oven uudestaan kiinni ja samalla huusi siellä huoneessa nukkuneille israelilaisille, että nyt pitäisi kaikkien suojautua. Pakokauhun vallassa ollut painonnoston valmentaja Tuvia Sokolovski ryhtyi rikkomaan huoneen ikkunaa. Lopulta hän sai sen auki ja loikkasi yöpuku päällä ja paljain jaloin maahan. Samaan aikaan terroristit pääsi Gutfreundin ohitte huoneeseen. Palestinalaisterroristit sito israelilaiset. Painivalmentaja Moshe Weinberg yritti vastustaa terroristeja, mutta saikin itsensä luodin. Hän kuitenkin säilyi tuosta hengissä. Kun terroristit oli sitonut nämä israelilaiset, hyökkäsi toiseen huoneeseen, missä israelilaisia oli nukkumassa. Tällä olleet ihmiset kuljetettiin sitten sinne ensimmäiseen huoneeseen ja myös heidät sidottiin. Jo edellä mainittu Moshe Weinberg yritti uudestaan vastustaa terroristeja. Tällä kertaa hän onnistui haavoittamaan yhtä, mutta sai itse osakseen kuolettavan luodin. Kello 05 aamulla puhelin soi Münchenin kaupungin poliisipäällikkö Manfred Schreiberin kotona. Schreiber oli selvinnyt useisista kinkkisistä tilanteista aikaisemmin ja häntä arvostettiin kovasti. Hän perehtyi tilanteeseen nopeasti ja käski eristää israelilaisten majapaikan. Tämän jälkeen hän lähti ajamaan itse paikan päälle vielä nukkuvan Münchenin katujen läpi. Kun tarvittavat eristystoimenpiteet oli suoritettu, poliisipäällikkö pyrki lähestymään tätä rakennusta. Pian kolmikerroksisen talon ikkuna aukesi ja ikkunasta heitettiin ulos paperilappu. Tässä paperilapussa luki ne vaatimukset, mitä näillä terroristeilla oli. Ensinnäkin Israelin vankiloista tuli vapauttaa 234 palestiinalaisvankia. Toiseksi vaadittiin kahden saksalaisen henkilön vapauttamista ja ne oli sellaisia henkilöitä, jotka oli tehnyt yhteistyötä näiden palestiinalaisterroristien kanssa. Aikaa näihin toimenpiteisiin terroristit antoi kello 9 asti aamulla ja jos heidän vaatimuksiin ei suostuttaisi, niin he ampuisi aina yhden israelilaisen tunnin välein. Hetken päästä poliisi lähestyi uudelleen rakennusta, jolloin sen rakennuksen ulko-ovi aukesi ja esiin astui mies, joka oli pukeutunut tämmöiseen vaaleaan safariasuun. Silmillään hänellä oli aurinkolasit ja kasvot oli mustattu kenkävoiteella. Mies esittäytyi ja kertoi nimekseen Issa. Hän esitti sanallisesti samat vaatimukset, mitkä hetki sitten oli heitetty ulos paperilla. Media oli pian paikalla ja kuvat ja videot tästä pankkivankitilanteesta levisi ympäri maailmaa. Viranomaiset kokoontuivat kriisikokoukseen, jossa paikalla oli edellä mainittu poliisipäällikkö Schreiber sekä esimerkiksi Kisakylän pormestari sekä Länsi-Saksan sisäministeri. Päätettiin perustaa kriisikomitea, jonka johtoon tuli Bayerin sisäministeri Bruno Merk. Kriisikomitea otti yhteyttä Israeliin ja kysyi, että miten heidän mielestään tulisi toimia. Vastauksena sai, että israelilaiset ei rupeisi mihinkään neuvotteluihin palestinalaisterroristien kanssa. Kun kello läheni 9, poliisipäällikkö Schreiber oli uudestaan lähestymässä tätä rakennusta. Hänellä oli mukanaan kaupungin pormestari ja kansainvälisen olympiakomitean egyptiläinen jäsen A.D. Touny. Koska Touny oli itsekin arabi, niin toivottiin, että hän saisi aikaan tämmöisen hyvän keskusteluyhteyden näiden terroristien kanssa. Kun johtaja Issa astui ulos täältä rakennuksesta, niin Touny kertoi, että hallitukset sekä Tel Avivissa että Bonnissa työskenteli koko ajan heidän vaatimuksiensa kanssa. Issa suostui myöntämään lisää aikaa ja uusi deadline oli kello 12. Lopulta aikaa tuli vielä lisää, ensin yhteen, sitten kolmeen ja lopulta viiteen. Tuolloin ihan aamulla näissä olympialaisissa oli käynnissä melko erikoinen tilanne, jossa toisaalla oli israelilaisia panttivankeja ja terroristeja ja sitten taas toisaalla oli urheilijoita, jotka verrytteli päivän kisasuorituksia varten. Lopulta kello 11 kisat keskeytettiin siltä päivältä. Neuvotteluja yritettiin jatkaa koko päivän ajan, mutta sekä israelilaiset että palestinalaiset ei kumpikaan suostunut minkäänlaisiin kompromisseihin. Ratkaisua ei siis löytynyt kello 5 mennessä, joten oli aika neuvotella uudestaan terroristien kanssa. Saksan sisäministeri Genscher sekä Kisakylän pormestari Tröger pääsi sisälle tähän rakennukseen, missä näitä panttivankeja pidettiin. Poliiseja ei kuitenkaan paikalle päästetty. Sisällä tällä rakennuksessa tunnelma oli erittäin pelokas.
Panttivangit istu sidottuna ja silmissään heillä oli anova katse. Huoneessa oli myös menehtynyt Josef Romano, joka oli Mosse Weinbergin tavoin yrittänyt vastustaa terroristeja. Nyt terroristeilla oli uusi suunnitelma. He vaati päästä lähteen yhdessä panttivankien kanssa Kairoon. Panttivankit kertoi, että he olisivat valmiita tähän, jos heidän turvallisuus pystyttäisi takaamaan. Kun sitten Genscher ja Tröger poistui täältä rakennuksesta, he pystyivät kertoa näille poliisille ja kaikille muillekin ihmisille, että terroristit oli hyvinkin tosissaan. He kertoi myös, että terroristeja oli yhteensä 5 kappaletta. Tähän ei pitänyt paikkansa, vaan heitä oli 8 ja tämä väärin käsitys johti sitten aivan katastrofaaliseen virhearviointiin, kuten kohta saatte huomata. Samaan aikaan ihmiset ympäri maailmaa seurasi tämän kisakylän tapahtumia. Kuten mä jo aikaisemmin mainitsin, niin median välityksellä kuvat ja videot näistä tapahtumista levisi kulovalkean tavoin joka paikkaan. Ihmiset oli seurannut jo 1,5 tunnin ajan poliisin erikoisjoukkojen liikkeitä Konolystrassen katolla. Yhtäkkiä Issa ilmestyi ulos rakennuksesta ja huusi, että jos poliisit ei poistuisi katolta, niin israelilaisille kävisi huonosti. No mistä hän sitten tiesi, että nämä poliisit oli tuolla katolla? No hän seurasi myös näitä TV-lähetyksiä niin kuin miljoonat muutkin ihmiset. Terroristeille ja heidän panttivangeilleen tarjottiin nyt tilaisuutta poistua rakennuksesta lentokentälle. Heille ilmoitettiin, että ulkona olisi 2 helikopteria, jotka kuljettaisi heidät sitten sotilaslentokentälle, missä olisi valmiina odottamassa lentokone. Terroristeille ehdotettiin, että he kulkisivat näille helikoptereille tämmöisen 200 metrin matkan jalan. Issa halusi kuitenkin varmistaa reitin etukäteen ja tähän nämä poliisit ei ollut varautunut. Schreiberin oli pakko huutaa piilossa olleille poliiseille, että älkää ampuko, tämä on pelkkä testi. No tämän jälkeen tietysti sitten Issa kääntyi heti kannoilla ja palasi sinne rakennukseen ja ilmoitti, että he vaati bussin, jolla he voisivat sitten siirtyä näihin helikoptereihin. Samaan aikaan saksalaisviranomaiset valmisteli iskua lentokentällä. Alun perin suunnitelmana oli se, että iskujoukot naamioituisi Lufthansa-lentoyhtiön työntekijöiksi ja piiloutuisi sitten tänne lähdössä olevaan lentokoneeseen. Naamiointi oli onnistunut kuitenkin vain osittain ja osalla näistä iskuryhmän jäsenistä oli yllään pelkästään Lufthansan T-paita ja muuten heillä oli esimerkiksi virkahousut jalassa. No pian sitten huomattiin, että tämä iskuoperaatio olisi äärimmäisen riskialtis ja ihmisille annettiin mahdollisuus äänestää siitä, halusko he osallistua tähän. Kukaan ei halunnut ja lentokentälle jäi jäljelle ainoastaan 5 tarkka-ampujaa. Näiden tarkka-ampujen lukumäärä oli tietysti laskettu sen perusteella, että luultiin, että näitä terroristejakin olisi 5 kappaletta. No kuten aikaisemmin todettiin, niin tämä oli täysin väärä tieto ja nämä tarkka-ampujia oli selvästi liian vähän näitä terroristeja varten. Lisäksi he ei ollut saanut kunnollista koulutusta tähän tarkka-ampujan tehtävään eikä heillä ollut kunnollisia varusteita. Lopulta terroristit ja heidän panttivankinsa lähtivät liikkeelle. Media oli taas runsaasti paikalla, kun he ensin nousi näihin busseihin ja sieltä sitten helikoptereihin. Ennen helikoptereihin nousua, niin Issa tarkasti todella huolellisesti nämä helikopterit taskulampun valossa ja kiipesi jopa niiden katolle. Samaan aikaan tämä sisäministeri Genscher oli laskenut uudestaan terroristien määrän ja sai nyt tulokseksi 8. Bussi kulki tänne sotilaslentokentälle kiertotietä, jotta 2 Israelin tiedustelupalvelun jäsentä ehtisi sinne kentälle ennen terroristeja. Sinne saavuttua nämä tiedustelupalvelun jäsenet oli melko järkyttyneitä. Hommia ei ollut hoidettu kauhean hyvin ja lentokentällä ei esimerkiksi ollut kunnollista valaistusta, joka tietenkin tarkoitti sitä, että näillä tarkka-ampujilla ei ollut edes mahdollisuutta tähdätä kunnolla. Hetken päästä tiedustelupalvelun päällikkö Tzvit Samir näki, kuinka helikopterit laskeutui tänne pimeälle lentokentälle. Issa oli luvannut, että nämä terroristit vapauttaisivat nämä helikopterien 4 lentäjää. Heitä ei kuitenkaan päästetty menemään ennen kuin Issa oli tarkastanut heitä odottavan Boeing 727-lentokoneen. Pian Issa huomasi, että kaikki ei ollut ihan niin kuin piti.
Terroristit yritti nousta uudelleen näihin helikoptereihin, jolloin saksalaiset sitten avasi tulen. Tästä seurasi aivan järkyttävä kaos. Luotisadetta ammuttiin joka puolelle ja varsinkin paniikissa olleet saksalaiset ampui suurin piirtein kaikkea, joita he vaan näki. Tiedostelupalvelun päällikkö Zamir oli seurannut näitä tapahtumia sieltä lentokenttärakennuksesta. Hän tuli koko ajan yhä järkyttyneemmäksi siitä, että kuinka huonosti saksalaiset hoiti tätä tilannetta. Zamirin mielestä ainoa järkevä keino olisi ollut käyttää poliisi ylivoimaa näitä terroristeja vastaan. Zamir päätti toimia, nappasi ton megafonin ja kiipesi rakennuksen katolle. Hän vaati terroristeja lopettaa tulituksen vedoten siihen, että heillä olisi nyt lentokone aivan niin kuin he olivat sitä vaatineet. Tästä ei kuitenkaan tässä vaiheessa ollut enää mitään hyötyä ja terroristit vastasivat Zamirin megafonilla huuteluun uudella luotisateella. Toimittajien lisäksi tämän lentokentän aitojen ulkopuolelle oli kerääntynyt aivan valtavat määrät tavallisia ihmisiä. Jännittävää panttivankidraamaa oli tullut seuraan kokonaisia perheitä, joilla oli mukanaan termospullot ja retkipatjat. Porukka oli niin paljon paikalla, että lisäjoukkoja kuljettaneet panssariautot juuttu ruuhkaan. Jännitys vaihtui kuitenkin hyvin pian kauhuun siinä vaiheessa, kun luodit alkoi viuhua ympäri lentokenttää. Tässä vaiheessa tapahtui jotain todella erikoista, koska kameroiden eteen lentokentän portille asteli tämmöinen mies, jolla oli kisajärjestäjän hattu päässään, ja tämä mies sanoi, että tilanne olisi ohi ja kaikki panttivangit olisi selvinnyt elossa. Tämä ei siis todellakaan pitänyt paikkaansa. Mulle ei todellakaan selvinnyt tätä videota tehdessä, että mistä ihmeestä tämä mies oli saanut tällaisen ajatuksen päähänsä. Viesti meni kuitenkin perille ja Bayerin poliisi ilmoitti tämän tiedon päämajaansa ja 23.31 uutistoimisto Reuters sitten kertoi myös tämän tiedon maailmalle. Mua hieman ihmetyttää se, että miten tiedon kulku eri viranomaisten välillä oli noin heikkoa, että tämmöinen täysin väärä tieto pääsi leviämään. Lopulta nämä jumissa olleet 4 panssariajoneuvoa, jotka kuljetti näitä lisävoimia sinne kentälle, niin pääsi läpi. Tämä sai terroristit pakokauhun valtaan ja tilanne riistäytyi aivan lopullisesti käsistä. Terroristeilla oli mukana käsikranaatte, josta yksi heitettiin nyt toiseen näistä helikoptereista sisään. Tästä seurasi massiivinen räjähdys. Kun taistelu lopulta loppui, niin Zamir ja saksalaisviranomaiset ryntäsivät tänne helikopterille ja toivoivat, että siellä olisi hengissä selvinneitä ihmisiä. Näin ei kuitenkaan valitettavasti ollut ja 3 aamuyöllä Zamir soitti Israelin pääministerille ja kertoi nämä huonot uutiset. No pääministeri oli tietysti kovin järkyttynyt, koska hän, niin kuin kaikki muutkin maailman ihmiset, oli nähnyt uutiset, jossa kerrottiin, että tämä tilanne olisi päättynyt onnellisesti. Pääministeri oli esimerkiksi kilistellyt laseja työtovereidensa kanssa sen kunniaksi, että nämä israelilaiset olisi selvinnyt hengissä. Kaikki israelilaiset siis menehtyi ja 8 terroristista 5 menetti henkensä. 3 terroristia pääsi pakoon, mutta heidät saatiin pian kiinni tässä lentokentän aidan vieressä. He ei kuitenkaan kauhean kauaa ollut Saksassa vankilassa ja samaisena vuonna heidät vapautettiin tämän mustan syyskuun painostuksen ansiosta. Tämä oli monellakin tapaa aika järkyttävä tapaus. Koko tämän videon teon ajan mulla oli mielessä se, että miten ihmeessä tuolloin nämä saksalaisviranomaiset toimi sillä tavalla, että tilanne pääsi eskaloituun tähän pisteeseen ja miten kaikki oli niin leväperäistä. Ootko sä kuullut tästä tapauksesta aiemmin, kerro tuolla kommenteissa ja jos haluat jaada jatkossakin Tupen parasta tietosisältöä, niin pistä mun kanava tilaukseen. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!